Terve. Haniste taas kerran poikkes tuomaan mulle kauppareisullaan tämmöstä kuin Tapolan silimusta makkaraa ja sanoi, että teepä tuosta videoja. Tämä on kans niin, tässä lukee 70, että mä en tiedä sitten onko tää joku 70-vuotisjuhlakunniaksi tehty, kun mä oon tehnyt siitä aura-homejuusto mustamakkarasta video. Mä laitan kuvauksen linkin siihen, jos ette ole kattonut, niin siinä oli kans 70, että mä en tiedä sitten onko tää vaan niin kuin yksi erä, mitä tätä on valmistettu, mutta löytyy kumminkin kaupasta vielä, jos pitää kiirettä ja haluaa maistaa, niin ihan mielenkiinnolla odotan tätä, kun tää on sili. Katsotaan vähän, mitä tässä on aineosa, että se on sitten vesisialia kasvatettu ja teurastettu useat EU-maat. Kamara, ruisrouhe, silava, ruisjauho, suola, sipulijauho, sili, stabilointiaineita ja makkarankuori on asian suolta. Lihapitoisuus 16%, lihan verrattavia valmistusaineita 37%. Lihaa ja lihaa verrattavissa olevia valmistusaineita, niin ei kuulosta hyvältä. Mä yleensä vältän aina sellaisia nakkeja ja muita, kun mä ostin, missä on pelkästään sitä. Tässä on 300 grammaa, tämä maksaa jotain 3 €, että ei pahaa. Ravintoarvo tässä sitten on 209 kilokaloria, 100 grammaa rasvaa, 12 grammaa hiilareita, 16 grammaa proteiinia, 9,4 grammaa suolaa, 1,7 grammaa, laktoosia 0 ja niin poispäin ja säilytettävä jääkaapissa. Tämä on 9,70 kiloluki siinä vielä. Mutta ei mitään, maistetaan nyt sitten, mitä on silimusta makkara. Tän näköistä juttua sitten, niin vähän niin kuin mustaa makkaraa, mutta leikataanpas tosta nyt sitten. Ei täällä kyllä mun mielestä siliä näy yhtään ja ei siinä ollut mitään määrää, että kuinka paljon siinä on siliä ja muuta. Että tuoksuuko tää oikein millään? Ei oikein siltä tunnu, mutta maistetaan. Siis tuollakaan ei näy mitään siliä. Tästä ei kyllä tule minkäännäköistä silinmakua. Siis täytyy olla hyvä mielikuvitus, jos tässä maistaa niinku siliä. Odotellaan nyt hetken aikaa, että tuleeko viiveellä, mutta ei tässä kyllä niinku olisi se jo niinku heti. Jaa, no. Kyllä tässä nyt kun hiukan odottelee, niin kyllä tässä vähän tulee, mutta tosi vähän siis sillä, ettei sitä äkkiseltään kyllä huomaa. Otetaan nyt vielä yksi pala sitten kylmänä, kun mä oon aina sanonut, että suun täydeltä tyyliin, niin kyllä maistuu. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä tässä lukee ihan turhaan sili. Mutta tehdäänpä semmoinen juttu, että lämmitetään tämä, niin jos sitten tulisi pikkasen enemmän esiin. Kyllä se lämpisi. Tuossa lämmittäessä odotin, että tuleeko sitä yhtään sitä siliä semmoista, mutta ehkä inansa kielen päällä tuntuu, että voisi olla pikkasen silin makua, mutta
otin sitten sinappia siihen, kun ei ollut puolukka survosta. Niin katsoin sitten, mitä tämä on sinapin läpi, mutta maistuiko yhtään mikään muu kuin sinappi. Tämä on ihan normisinappia kyllä, mutta maistetaan nyt ensin kuumana sitten, että tuliko tähän enemmän sitä silinmakua. No ehkä nyt lämpöisenä tulee hiukan enemmän, että ei nyt ihan tuomita tuota silisanaa. Kylmänä se ei vaan maistunut niin hyvin, että kyllä tässä pikkasen semmoista lievää hehkua tulee, mutta tämä koostumus kyllä ei ole semmoinen mustan makkaran koostumus, että tämä on niin kuin vähän semmoista, niin kuin, ei tässä ole semmoinen suutuntuma ja purettatuntuma, että tämä on vähän semmoista niin kuin taikinamaista. Maistetaan vähän sinapin kanssa, että viekö se sitten, meneekö silimaun yli. Eipä se enää paljon tuosta sinapin alta tule esiin, kun vaikka toi on ihan mietoa sinappia. Tässä on sellainen perinteisen mustan makkaran suutuntuma kyllä, että en tiedä sitten kuinka ne on tätä muuttanut tätä koostumusta, mutta mä en ole sitä perinteisestä mustasta makkarasta en koskaan maistellut videoon, mutta mä tein semmoisen videon, kun jaksanko syödä 2 kiloa mustaa makkaraa missä ajassa ja sitä oli TV1:nkin kuvaamassa, kun ne teki Areenaa jotain parin 3 minuutin juttuja tubettajista ja ne tarjosi mulle ne mustat makkarat ja muuta. Ja, niin tätä, kattokaa se, jos ette ole kattonut, mä laitan kuvaukseen linkin, että kuinka siinä kävi sitten. Mutta ei mitään, maistellaan tätä nyt lisää. Nyt kun mä etin ilman sinappia, niin kyllä tässä niin kuin hiukan, kun ei tässä lämpöisenä tulee pikkasen se silinmaku, mutta tosiaan niin kuin mä sanoin jo varmaan 2 kertaa, että tämä koostumus ei ole kyllä mustan makkaran koostumus. Semmoinen, vaikka sitä lämmittää, niin siinä on semmoinen hyvä rakeinen purutuntuma, että ei ole nytten musta makkarapakettia, mistä saisi katsoa, että mitä aineosia on muutettu. Ja tämmöistä just niin kuin näitte, niin minä ihan niin kuin puuroa yrittäisi ottaa haarukalla. Ei Tapolalla silloin mikään huonot makkarat, mä oon paljon ostanut esimerkiksi sitä savulenkkiä, mitä silloin muistaakseni sillä nimellä, niin se on ihan hyvä, eikä tämäkään mitään siis pahaa, mutta tämä, kun lukee musta makkara, niin vähän tämä ei ole semmoista kuin musta makkara. Monen kerran mä sanoin sen jo, mutta kyllähän tämä siis maultaan ihan hyvää ja kyllä tässä nyt niin kuin pitkällä viiveellä ihan inansa sitä silinmakua tulee, mutta odotin mä vähän niin kuin semmoista tuurimpaa. Tietysti nämä tehdään joka kuluttajalle, mutta kuitenkin niin kuin hiukan tuurimpaa, ei mitään potkaisevaa, mutta sillä lailla tulisi edes pientä semmoista hehkua. Sinappi tosiaan peittää kyllä jo heti sen silmaun, vaikka niin kuin mä sanoin, tämä on ihan normisinappia. En mä tätä kauheasti kyllä suosittele, mutta jos uteliaisuutta ne haluatte maistaa, niin. Tämä varmaan on joku 70-vuotis valmiste, sillä lailla semmoinen kertaluontoinen kai, että ne on tehnyt niin kuin 70-vuotis juhlan kunniaksi. En mä tätä kyllä mitenkään erikoisemmin suosittele, että jos ne uteliaisuutta ne haluatte maistaa, mutta kyllä tämä oli mulle sillä lailla niin kuin pettymys just ton silin takia. Sitten rakenne vähän semmoinen, että en mä tälle anna
Ja toi sili vielä kun lukee, niin se pudottaa kyllä niin kuin 1/5 annan tälle. Siis eihän tää paha alu, eikä mun mielestä mikään ruoka paha on, mutta tätä. Siis ei tää ollut semmonen elämys, että mä ostasin toista kertaa tätä, että mieluummin sitten normi mustaa makkaraa ja siihen puolukkasurvosta ja muuta. Mutta tämmöstä sitten taas tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa. Ja ehkä taas muuta kuin morjens.